tänään. Meidän päivällinen on tortelliinoja kermakastikkeessa. Tämä resepti mä kopsasin tuolta, no oliko se Aamuset kaupunkimedian sivuilta tai nettisivuilta. Eli sellaiset tehdään tänään. Näihin tortelliineihin tarvitaan sitten seuraavia ainesosia. Eli tietysti tortelliineja, eli tässä on minulle tuommoisia rana-lihatortelliineja, ja sitten tässä on Maritan gluteenittomia tortelliineja. Lisäksi tarvitaan mozzarella-juustoa ja raasteena, sitten suolaa pippuria mausteeksi, paprikajauhetta mausteeksi, basilikaa mausteeksi, noin pari desiä vettä ja sitten noin pari desiä maitoa. Lisäksi siihen tarvitaan kermaa, semmoinen noin vajaa pari desiä. Hiukkasen todella hiukkasen näyttää olevan tomaattipyrettä. Meillä ei ole kuin tämän verran. Se on semmoinen ruokalusikallinen, kun laitetaan. Yksi punasipuli. Ja sitten vielä yksi aine, joka tästä puuttuu, niin on tuo creme fraiche. Laitetaan sitä sitten semmoinen ruokalusikallinen pari. Näillä pitäisi saada aikaiseksi jonkinnäköinen päivällinen. Ja tietysti kun on kylmä ilma, niin me tarvitaan vielä kuumaa rommia. Eli aloitetaan tästä näin. Mikki Hiiri on hymyilevä, kun saa olla rommin kantajana. Eiköhän aleta sitten tekemään, ja ensimmäisenä tietysti kuoritaan punasipuli. Noin, se on siinä kuorittu. Noin, nyt on punasipuli kuorittu ja pienitty. Sipulit on pilkottu, niin laitetaan pannun pohjalle vähän öljyä ja lämmitetään se. Öljy on sen verran lämmennyt, että voidaan laittaa sipulit sinne. Tää nyt sitten kevyesti pehmennetään miedolla lämmöllä. On muuten todella kaunis ilta. Aurinko paistaa niin kivasti tähän paikkaan, että lupasivat vaan kovia tuulia, että puuskissa jopa 20 metriä, niin mietin tuossa mielessäni, että niinköhän nämä pysyy paikoillaan tämä meidän markiisi ja sivuseinä. Sittenhän sen näkee. Nyt ovat sipulit sen verran pehmeneet, että laitetaan semmoinen noin ruokalusikallinen tomaattipyrettä, ja enempäähän sitä ei meillä ollutkaan, eli kaikki mitä löytyy. Taisi mennä vähän yli ruokalusikallinen, mutta haitanneeko tuo. Sitten laitetaan paprikajauhetta. Kuivattua basilikaa. Noin. Pari ruokalusikallista laitetaan creme fraichea. Siinä olisi yksi. Ja siinä olisi toi. Sekoitellaan niitä hyvin tuossa. Lisätään vielä suolaa. Piti vaihtaa muistikortti, kun edellinen täytty, niin tuli pieni tauko, mutta tosiaan creme fraichea pari ruokalusikallista ja sekoitetaan ne tässä hyvin yhteen. Ja sitten lisätään pari desiä maitoa, pari desiä vettä ja semmoinen noin pari desiä suunnilleen kermaa. Lämmitetään kiehuvaksi. Nyt on alkanut hiukkasen jo kiehumaan tämä meidän kastike, jota mä erotan tästä puolet suunnilleen ja laitan tuohon toiseen kattilaan, niin Marita keittää siinä sitten omat tortelliininsä tuossa kattilassa. Niin mä jatkan sitten vähän vähemmällä nesteellä. Tää alkaa olemaan kohta valmista. No niin, se somasti kiehuu siinä ja mä otin siitä puolet pois suunnilleen Maritalle, ja sitten kun se kiehuu, niin lisätään sinne tortelliinit. Ne on siellä. Sitten laitetaan lämpö pienelle ja antaa semmoisen noin 15 minuuttia kiehua tuossa. Valmistuivat vähän nopeammin kuin oli odotettu, eli ne ovat olleet siinä semmoisen 5-6 minuuttia. Nämä on valmiit. Maistetaan hiukkasen kastiketta, miltä maistuu. Suolaa saa lisätä. Ja laitetaan nyt pikkasen vielä pippuriikin siihen, niin saadaan makuun. Ja sitten viimeistellään annos noin mozzarella juustoraasteella. Laitetaan sitä tuohon ja sekoitetaan se niin, että se sulaa tuonne. Noin. Käännellään se tuohon kastikkeen ja tortillinen sekaan, niin sitten kun se on sulanut, niin tämä onkin sitten syömistä vailla.
Ja siitä piti tulla tosiaan tällaista venyvää, kivaa pastaa. Tää on tässä. Me kannetaan tää pöytään ja katsotaan mitä muuta siihen laitetaan. No niin, eiköhän kanneta sitten eväät pöytään. Tai ei nyt ihan pöytään, mutta pöydän viereen, josta saadaan sitten annostella ne tuohon omalle lautaselle. Siinä on nyt minun ja tuossa on Maritan gluteenittomat. Ja nämä laitetaan lautaselle ja ruvetaan syömään. Siinä ne nyt ovat sitten lautasella molemmat. Eli me ruvetaan kohta syömään. Juomaksi meillä on tuossa hyvää punaviinia. Se on tällainen kuin Schweigelt. En tiedä mitä on, mutta hyvän makusta tää on. Me saatiin tuossa yhdeltä suomalaiselta pariskunnalta tällainen ja ei siellä enää paljon ole, mutta Burgenlandista näköjään. Taitaa olla saksalaista sitten. Kyllä. Me nautitaan. Nauttikaa tekin.